tervehdys vaan kaikille Let's Playn ystäville ja oikein paljon jälleen kerran tervetuloa seuraamaan Secret of Manan läpipeluuta. Ja 12 osa onkin jo kyseessä ja siirrytään saman tien tonne lempilomapaikkaan Kippo Villageen. Ja edellisellä kerralla oli sen verran kiirus tallentamaan, kun siitä edellisestä kerrasta oli sen verran paljon aikaa, että ei ehtinyt edes ajatella, että mihin noita kaikkia suuria rahamääriä käyttäisi, mitä tuli tuolta uponneen ja edistyneen sivilisaation keskeltä kerättyä. Eli tarkoituksena on siis vielä ton Sunken Continentin palatsi mennä uudelleen läpi, mutta sitä ennen ehkäpä käymme hakemassa kultaiselta saarelta täydennystä suojuksiin, koska turpiinhan siinä äsken tuli. Katsotaan, riittääkö yhtään mihinkään nämäkään rahat sitten. No, yhden battlesuitin nyt ainakin saa ostettua hyvällä mielin. Ja myydään sitten saman tien toi. Otetaan se tälle spriteille toi puku, niin ei sitten menehdy hänkään niin helposti. Mutta nyt kun toi raha alkaa olemaan ihan oikeesti semmonen asia, että ei sitä oo ihan niinku tuhlailtavaksi asti, onpas muuten tehokas. Olisiko varaa noihin bikineihin? Suit. Todellakin ostetaan. No niin, nythän tässä alkaa myyty kirjoittamaan. Niin, siitä tosiaan, että kun rahat rupeaa tässä pikkuhiljaa loppumaan, kun ei kumminkaan näin Let's Playn kannalta on mitenkään järkevää tehdä tämmösiä mittavia keräilysessioita, että ne rahat saa riittää, minkä kanssa nyt ollaan tai mitä on tullut kerättyä tässä ihan luonnollisesti. Niin. Nyt pitää priorisoida tätä aseidenkin parantamista. Esimerkiksi tuota jousipyssyä, niin en halua parantaa. Tehdään niin, että poika saa pitää miekan ja tyttö saa pitää keihään ja olkoon vaikka ruoska sitten tällä spriteilla, niin sitten on tyyppi, joka pystyy noitten rotkojen yli ruoskan avulla heilauttamaan porukan ja sitten miekalla saa esteitä ja ruohikkoa sun muuta hakattua ja sitten keihäs on muuten vaan tehokkain ase, niin näillä mennään. Ja tossa kun tuhlailin melkein kaikki rahat menemään, mitä oli tilille säästynyt, niin nyt sitten valitettavasti heti kun täällä oli tämä pikkusaari, jota on ettinyt varmaan 2 segmenttiä jo. Eli täältä saadaan toi Sea Hare's Tale, jonka vapaasti suomennettuna olisi joku varmaan joku merijäniksen häntä tai joku tämmönen. Niin. Joo. Ei täällä saarella muistaakseni muuten ollut mitään. Niin tämän kun vie kakkaran autiomaahan sinne kuivuneeseen kylään, niin Johan alkaa keitaat pulppuamaan. Tää on oikeastaan enemmänkin sidequestaamista nyt, mitä teen, mutta kun sattumalta tuli se saari vastaan, niin
ehkä mahtavin palkinto, mitä voi saada, niin toi Moogle-beltti. Nimittäin sillä ei ole mitään muuta virkaa kuin se, että sillä saa muutettua, jos joku näistä pelihahmoista muuttuu Moogleksi vihollisen Taijan toimesta, niin sen voi muuttaa sitten takaisin ihmismuotoon, ja sehän ei ole kauaa kestä muutenkaan. Mutta nyt käydään itse asiassa Pandorassa, nimittäin muistin semmoisen asian, että täällä on täällä saatavilla miekan eräs orppi täällä kellarissa. Syy miksi muistin tämän asian, niin oli se, että kävin tuossa lapsuuden kodissa viikonloppuna käymässä, ja siellähän sitten piti lukea vanhoja Super Power-lehtiä, ja siellähän sitten oli tämä alkuperäinen Secret of Manan läpimeno-ohje heittomerkeissä, joka oli siis aivan järjettömän huono, jos meikäläiseltä kysytään. No niin, kurkku. Tämäkin suoraan Dragon Questistä napattu tää, että nyt saa avata sitten nämä. Oi, 50 GB:tä. Ja itse asiassa Final Fantasy 1:ssäkin on tää, että tekee kuningaskunnalle palveluksen, niin saa avata sitten arkut täältä. Mutta, täällä olisi pitänyt olla kaksi arkkua vielä. Nyt pakko sanoa, että nyt on varmaan jonkin sortin puki taas iskenyt, kun niitä orppeja jaeltiin siellä joissakin palatseissa kloonattuina arkkuina, niin ehkä tässä nyt on tapahtunut semmoinen asia, että ei tää peli nyt ihan kumminkaan niin kuin loputtomiin niitä jakele. Harvin paikka tuli turha reissu. Mutta tulepahan aikaa enemmän selvittää tuota asiaa, että tosiaan Superpowerissa Secret of Mana läpimeno-ohje, jossa ohjeet oli sitä luokkaa, että joo, mene palatsiin ja taistele tiesi loppuvastukselle, ja sitten siitä jatkuu sillä lailla, että käytä jäätaikaa, koska se on tehokkain, ja tarvitset 4 fairy valnuttia, tai kuinka monta nyt milloin tarvitsikin, niin tarvitset vähintään niin monta fairy valnuttia, että selviät voittajana, ja ne oli aina jotain aivan poskettomia määriä ne. Mitä niitä fairy-valnutteja tarvittiin. Että en kyllä tiedä, että kuka ne oli ne ohjeet aluksikin laatinut, ja minkä takia siinä oli semmosia yleensä ihmeellisyyksiä. Mutta sitten samalla reissulla, kun luin niitä superpowereita, niin siinä oli myös itse asiassa ton Ted Woolsein haastattelu tästä Secret of Manan kääntämisestä. Ja kyllä, kun tässä on tullut haukuttua tätä Ted Woolsein käännöstä useaan otteeseen tämän Let's Playn aikana, niin ehkä on parempi ottaa muutama sana takaisin nyt, kun ihan oikeasti tuli selville, että miten se käännöstyö tehtiin. Eli Woolseilla oli ilmeisestikin ainoastaan 30 päivää aikaa kääntää tämä koko peli, ja sekin oli sillä lailla, että tämä ei ollut edes niin valmis pelikokonaisuus, että tähän tuli koko ajan lisää dialogia sitä mukaan, kun tämä tehtiin loppuun, niin sitten joutui suomentaa ihan täysin niin kuin asiayhteydestä irrotettuja lauseita vaan, ja sitten yrittää pitää kokonaisuutta hyppysissä, niin eihän kukaan semmosessa
saa tehtyä minkäänlaista oikeutta sille alkuperäiselle tarinalle ja käännökselle, mitä on ollut niin kuin tarkoituksena. Että ihan hyvin niin kuin siihen nähden tämä mielestäni on tehty tämä käännös kuitenkin. Toi jättä, mitä toimintaa. En tiedä, kun tässäkin on, tässä Sunken Continentin palatsissa on jo näin paljon ongelmia, niin kuinkahan käy sitten, kun päästään sinne Pure Landiin, että siitäkin tulee varmaan ihan läpijuoksu koko jutusta. No. Miksi et? No niin, mä ajattelin, että miksi et suostu heittämään ruoskaa. Joo, ja nyt rupesin miettimään, että kannattaisikohan sitten pelata tuolla jommalla kummalla tällä tytöllä tai spriteilla, koska niillä on se tosiaan itsetuho taipumus suorastaan. Hypätä vaan vihollisten tapettavaksi. Ja nyt taas pakko myöntää, että on hieman harhailua tässä nyt harrastettava, kun ei tätäkään palatsi-infrastruktuuria muista ihan täysin ulkoa. Ja sinäkin poika saat lopettaa ton lataamisen. Hetkeksi, kunnes saadaan taas joku bossi vastaan. Nää on kyllä siis näitten vihollisten... Ohoi, sehän oli hieno isku. Vihollisten evade-prosentit sun muut tämmöset, niin ne on kyllä ehkä, jos pitäis... Oi ei. Niistä sanoa jotain, niin aivan liian suurella... Kun menee nollaa ja tulee missausta noissa iskuissa ja kaikkee... Hirveen vaikeeta saada. Niin, tästä ei tule mitään tästä taistelusta. Oh. Kunnon osumia kaivattaisiin. Ah! Toikin on niin hyvä kuin noi viholliset, niin... Nekin käyttää magiaa ja... Ja pystyy osumaan useampaan hahmoon kerralla. Juurikin näin, niin kyllähän siinä niin kuin jo vähemmästäkin hirmustuu. Mutta on niin siitä sinänsä helppo peli tää. Mitäs nyt? Oliko tääkin turha paikka? Voi pakkoko oli sytyttää tyttö tuleen. Tämä taisi olla turha paikka. Kiitos kysymästä. Mutta minkä takia sinne oli tollanen portti? Ei voi tietää. Tuolla on ainakin
joku ovi ja täällä oli arkku. Oi, miekanorppi. Kyllä se on aina hieno asia. Näissäkin on tullut taas oltua kuinka monta kertaa näissä samoissa. No tuo on ainakin avattu, että jos tuota, tulee umpikuja vastaan sitten myöhemmin, niin tietää sitten, että tuolta ainakin oli ovi avoinna. Parempi saada tämmösiä surkeita iskuja tuohon viholliseen niin kun jatkuvalla syötällä kuin se, että ei osu ollenkaan, niin kuin yleensä tässä näyttäisi trendi olevan. Ja ne kestääkin ihan kiitettävästi kurmootusta näköjään. Ja miten pääsi tonne oveen? Tossa on tommonen niinku este. Siinä taisi olla joku oma painikkeensa jossakin. Katsotaan, katsotaan. Palaamme aivan alkuun ja se voi kostautua, että kun ei ole harrastanut tätä vihollisten tappamista oikeastaan tässä yritän väistellä vaan taisteluita, niin se voi koitua kyllä kohtalokkaaksi sitten pidemmin. Tasoja satelee. Ja kaikki sai tason yhtä aikaa. Aika loistavaa. Ja medical herppikin tuli vielä. Ui, sieltä tulee vihollista. Joi, tonne. Kyllä, tämä oli se paikka, minne piti mennä. Ja nyt kyllä jäädä katselemaan mitään miekkoja pidemmäksi aikaa, vaan pistetään taiviltä. Andin tuli juurikin hyvään aikaan kutostasolle ja se tuleekin olemaan varmastikin eniten käytetty taika tästä eteenpäin, jos ei muuten analyzeri esimerkiksi muuta sano. Täällä oli kirja ja orppi. Käytämme analyzeria. Yritämme lukea sitten tiedot. Gnomes magic will work. No, voisiko se olla sitten Gem Missile tai joku muu kätevä. Joo, pitää nyt keskittyä tähän vihollisten tappamiseenkin, että sais niitä tasoja, niin ei tarvitsisi niin paljon sit sitä Cure Wateriakaan käyttää. Ja oon huomannut nyt tässä, että näitä aseita kannattaa siinä mielessä ladata, että melkein se on se, jos lataa edes tuohon ykköstasolle, niin sillä on parempi mahdollisuus osua kuin ihan millä tahansa.
kiitos tästä. Candy One Fit, hieno homma. Katsotaas Gnomen taika toimi, Gemmi sai olla ensimmäinen yritys. No sehän teos. Ja se toiselta puolelta samanmoinen toimitus tehdään. Ja uuskaa! Hirveä määrä tommosia pikkupirulaisia, jotka on kyllä pahoja. Ja nyt sitten sama homma täällä. Pistetään miekat päiviltä ja tehdään kunnon latingit, niin... Yes! Se on kyllä ärsyttävää, että kun teet latauksen ja sitten se ei osukaan siihen vihollisiin. Niin kuin nyt tässä äsken esimerkiksi. Tai yleensäkin kun ei isku osu viholliseen, niin se on aina ärsyttävää kerrassaan. Ja sitten vihollinen tökkää pikkusen miekalla, niin sehän on siinä sitten. Ja täällä on taas joku kirottu kirja. Sehän on ihan harmi, että se ei osunut se lataus tuohon kirjaan. Melkein voisi olla näillä itse asiassa näillä kaikilla hahmoilla toi lataus niin kuin vähintään tuolle ykköstasolle, niin saadaan edes jonkinlaista iskua noihin vihollisiin. Undin. Kokeillaanpas jäätaikaa nyt ensiksi. Ei välttämättä ole se kyllä. Kyllä se oli vain kuitenkin. Elikkä nyt pitäisi olla sieltä ylhäältä ne esteet raivattu. Niin. Kyllä, riitti. Niin taistellaan kilpikonnia ja muita vihollisia ja siirrytään tänne takaisin. Takaisin ruoskapisteille ja... pois pikkupirujen ulottuvilta ja tänne, niin täällä pitäisi olla lisää orppeja. Ja nyt kun noita miekkoja siunaantuu noin paljon, niin pakkohan se nyt on testata, että mitä ne pelkää, että saadaan ne sillä mätsikillä sitten tapettua. Eihän niillä mitään heikkoutta tietenkään ole. En yllättynyt ollenkaan. Mikään ei osu. Doom Sword.
Surkeaa. Koko ajan saa olla parantamassa. No niin, antaa nyt olla ton miekan tuolla ihan omassa arvossaan, ellei se lähde. On muuten aika paljon energiaa tuolla Doomsordilla. Ja miksei siihen heti voinut tulla tuota kritikaaliiskoa. Mutta nyt ladataan kyllä tähän. Tämä siihen asti, että nyt kun se kirja tuolta ylhäältä taas paljastuu, niin siihen saa heti täyden latin. Kestävä kirja. Noin. Olisi pitänyt keksiä tämä jo aikoja sitten. Sylfidia. Käytämme. Ja se on varmastikin tämä Aircut, vai mikä plastikinä on. Kyllä. Ja nyt vielä yksi, ainakin yksi paikka, ellei useampikin. Ja toi susi pistetään äkkiä päiviltä, ei jää odottelemaan turhia munimisia. Kyllä se on vaan hienoa, kun välillä osuu ihan tavallinen iskukin viholliseen, ei tarvi ränkyttää. Tulipahan käytyä täälläkin kattelemassa. Ja itse asiassa nyt tuli mieleen semmonen asia, että onhan tää nyt ihan selkeä aina tää tämä orppipaikan sisustus, että mitä taikaa pitää siihen orppiin käyttää. Että tääkin nyt esimerkiksi on tämmönen tulenpalava paikka, niin sehän tarkoittaa tietenkin sitä, että pitää käyttää Salamandon taikaa tänne. Sitten taas lataus kirjaa vastaan. Miekka on kirjaa mahtavampi. Sorono! Joo, ja huti meni. Aika surkea toiminta. Nää on aika helppoja nää pikkupirut. Sitten laitetaan Salamandoa tulee. Hyvä. Ei muuta kuin eteenpäin ja Wolf Lordi, vai mikä tää nyt oli? Ui, sieltähän tuli Beast Zombie. Kaksin kappalein. Ja tasojakin satelee aivan solokenaan. Hyvä. Ehkä tää nyt kun rupee noihin vihollisiin vihdoinkin osumaan, niin silloin jotain tekemistä sen kanssa, että nyt juurikin tuli vähän aikaa sitten noin kaksi tasoa. Että noita kirjoja ei kyllä tapeta yhtään ylimääräistä. Se on kyllä ihan varma juttu. Olikos täällä nyt sitten? Mä arvitin tämä justiin se
voisi olla? Mennään takaisin ja tota, katsotaan. Vai nyt selviäisi tästä mankelista, niin tulee blazeballia ja tulee miekkaa päähän ja aina saa olla parantamassa. Aivan oikein noille gremlineille, että päästetään päiviltä ja väistöliike. Yllättäen. Miakkat on kyllä... Kiinnostaa kauheasti se, että täällähän tämä oli tämä. Kyllä, nyt ollaan oikean asian äärellä ja otetaan latinki. Latinki nimittäin tämä on tämä pimeyden paikka, niin tulkaa vain miekat, saatte tästä hieman latausta päällenne. Tiedä kuinka paljon näistä saa noita gold pieceja, mutta ainakin nyt kun te kirjoja sun muita miekkoja ja kaikkia on tapettu jo niin monta, että varmasti on tiedossa sitten, että saadaan ostettua edes jotain niitä parhaita suojuksia sitten Nekon kiskurihinnoilta ennen kuin siirrytään sinne Purelandiin. Shade. Toivottavasti se on tää Dark Force, mikä tuohon käy. No ei tietenkään ollut, ja Doomtrappikin vielä tuli sieltä. Käytetään sitten tätä Dark Gatea ja vähän parannustaikaa poikaan. Toi Evil Gate, niin... Se on siitä ärsyttävä taika, että kun siitä menee 8 manapistettä, en osaa sanoa minkä takia se maksaa niin paljon, kun se ei yleensä edes hirveästi vie vihollisilta sitten HP:tä. Ui! Täältä tuli lumisusia, jotka on kyllä aika helppoja nujertaa onneksi. Ja ei muuta kuin väärään oveen takaisin.
totakaan emme jää tappamaan, vaan menemme tänne suoraan valon puolelle. Eli tämä on tämä Luminan orppipaikka, johon varmastikin pitää käyttää sitä taas sitä light beamia, vai mikä se nyt ikinä onkaan. Oi, kuinka hieno. Oi vitsit, critical iskuja satelee. Jos täältä tulee Doom Trap, niin en tiedä mitä tehdä. Cup of Fishes, no niitähän aina tarvii, varsinkin kun niitä ei vielä ollut täydet. Toivottavasti tulee critical isku nytkin tuohon kirjaan tuo ylhäällä. Oh. No ei critical iskua tullut, mutta kuitenkin vähän parempi kuin ihan tavallinen. Jännä juttu kutoslatauksesta ja yhden tason latauksesta tuli sama. No niin, ja sitten Luminaa peliin. Hyvä. Ja sitten katsotaanpa mitä toi aiheutti. Aiheuttiko yhtään mitään? Jäljellähän on siis vieläkään kaksi käyttämätöntä elementtiystävää, Dryad ja Luna. Poika siinä oman aikansa palaa ja sitten selviää. No niin, nyt kun on noi orbit hoidettu pois päiviltä, niin olisiko täällä sitten jotain auennut jotain paikkoja? Ei, tuolla nyt ainakaan. Äkkiä pois. Paha kolmikko tommonen. Josko täällä olisi tullut portaat tai jotain? Tää ei voi olla niin turha. Kyllä, portaat. Odotti loistavaa. Nyt alkaa näyttää hyvältä tämän palatsin osalta. Ja miekkoja emme jää tappamaan, se on ihan selvä juttu. Mitä on saatu aivan tarpeeksi jo virata. Mutta ihan tota lahjakkaasti se kyllä tukkii tämän kaverusten etenemisen, ettei niin siinä mitään. Tääkö se päästää tuskista? Ei päästetä. Tonne. No niin, täällä on viimeiset orbit sitten tukottavana tiedossa. Ruoska. Joo, ja sieltä tulee Blazeballia sitten. Hieno homma. Ei. Näköjään pitänytkään mennä tänne ensimmäisenä. Eli nämä kristallipallot, mitä täällä tuhotaan, niin ne taitaa olla niitä Imperiumin asettamia sinettejä, ja ne pitää yksi kerrallaan käydä tuhoamassa sitten. Täällä oli toisellakin puolella toi. Joo! Tämä on Lunan elementtipyhäkkö, tai se sinettipyhäkkö.
toivottavasti et olisi yhtä hyvä tuuri ja saisi tapettua noin miekat yhdellä iskulla, niin tarvitsisi. Niin kauaa tässä pyörii. Oi, että nolla meni. Siellä ei olekaan kirjaa. Näinhän se pitää mennäkin. Että vaan jäi siis juoksemaan sinne. Ja mitäs lunaa siihen nyt voisi käyttääkään? Olisiko se ihan toi MP-absorbi sitten? Kyllä. Oi, ja sitten se kirja sieltä hyökkää tietenkin. Oi Venäjä. Tuo vaan lisää pikkupiruja, se on enemmän tasoja vaan meille. Blaze-wallia, se on niin ärsyttävää jäädä siihen tulen armoille. No, sitähän se käytti. Näs tosta... Sitä mihinkään päässyt. Violiset sen, kun hyökkii päälle. Kunnon stunlocki. Ui, ui, nyt saattaa tulla kuolema jopa, jos ei saa tätä stunlockia korjattua ja ei oo edes parannustaikaa. Ai ai. Olispa murheellinen loppu tällekin segmentille tämä. Suklaatakaan ei oo. Ei auta kun nukettaa nämä viholliset jonnekin tulevaisuuteen. Ja samalla sitten uusin voimin cure-taikaa vaan, niin... Hyvin näköjään jää taikateos noihin... mustiin susiin. Siinä oli ehkä kuolema lähimpänä kuin koskaan tässä Let's Playn aikana. Tiedä vielä mitä kaikkia täällä tulee vastaan. Mutta mikäs se täällä onkaan, ellei jonkun sortin uusi tonpole, jonka analysoimme välittömästi. Analysoimme välittömästi ja otamme myös sitten kunnon latausaktit, niin ei kattella kauaa tätäkään vihollista sitten. Uff! Snapdragon Fierce Salamando ja aika kovia tehoja kyllä. Ei sitten auta muuta kuin Salamandoa pistää peliin Snapdragonille. Lisää vaan löylyä kiukaalle. Ei tää Cure Wateritkaan auttaa, kun täältä tulee sen verran paljon Fireballia ja itseasiassa voisin ottaa tästä teidän palkot, jota on enää yksi jäljellä.
taisi unohtua kauppareissu nyt tuota ihan kokonansa. Kuoli. Hyvä näin. Ei kai täällä vaan tuu vielä yksi bossi vastaan, sehän on, olisi järkyttävää. Pääsyköhän täältä pois? Kyllä. Nyt käydään ihan varmuuden vuoksi ostamassa muutama valmutti. Ostamassa valmuttia nukkumassa vähän, nimittäin tämä jo edellinen toi kuoleman läheisyys pikkusen järkytti sen verran, että saanko täältä ollenkaan palvottaja käydä ostamassa tältä matangosta. Tryffeli samalla heitetään tänne, kun valnutteja ja paljon meillä onkaan sitä rahanaa jo tässä. Ui, kuinka mahtava määrä, mutta toisaalta ne maksaa kyllä aivan hunajaa kyllä ne suojuksetkin, mitkä siltä Nekolta ostetaan sinne Purelandiin. En nyt vielä urraisi sen enempää, mutta fishisiäkään ei mahdu enää. Ja kyllä ton suklaankin voisi ottaa pahan päivän varalle sen. Nyt takaisin Sanken kontinenttiin ja annetaan päävastukselle kyyn, kun nyt kerran huomasin tässä justiin, että enpähän sitten käynyt nukkumassa, mutta ei se mitään, walnutteja on sen verran paljon, että nyt kun tuli puhetta siitä, että Superpowerissa on melkoisen kehnoja läpimeno-ohjeita, niin ehkä huonoin mitä ikinä olin sieltä, tai luin sieltä, niin oli tää alkuperäisen Tomb Raiderin ohje, tai läpimeno-ohje, jossa siis ihan yksinkertaisesti neuvottiin, että neuvottiin tällä, että joo, mene kiven taakse ja vedä kytkintä ja kaikkea. Mutta siitä enemmän hetken päästä. Nyt keisari on täällä salamurhattu ja täällä selviää salaliitto vanhan toimesta. Thanatos siellä taustalla veteli naruja. Ja bossi. Bossikäärme, mikä lie onkaan, analysoidaan. Heksas. Analysoidaan ja näköjään pelkää mitään, joten laittaa sitä jäätaikaa, kun se on korkeimmalla tasolla. Ja kyllähän se nyt on ihan selvä juttu, että toi parantaa tämä poika tuosta Hygmi-asemasta.
tääkin, kun tekee niin paljon vahinkoa tää Hexas, niin... niin kannattaa kyllä pitää nää energiatasot melkoisen ylhäällä. Tätäkään vihollista varmaan ei ihan varsinaisesti tunnuakin saa, mutta tuota... yritän ainakin pistää niin paljon tätä aikaa menemään, vaan... sielu sielu. Saadaan vielä 7 ja 8 tasolle tää jäätaika, jos... paljon tulee käyttöön. Arvoin vaan, että tuo poika ei ole ollenkaan niin lähellä tuota vihollista, että se taisi tehtyä näitä latauksia. Sillä ei muuten varmaan olekaan toi latinkin taso vielä laitettu semmoiseksi, että se lataisi sitä. Se ei ole mikään ihmekään. Ei saa osumaa annettua. No niin, otetaan täältä sitten se valnotti. Ja katoppas vaan mitä kävikään. Tänään olisi päässyt tämän koko bossin ilman sitä valnottia, mutta ei vaan uskaltanut. Ja tiedän, vaikka täällä on joku salainen... seuraava bossi vielä odottamassa nurkan takana, niin eihän tässä nyt kannata vielä heittäytyä aivan riemulliseksi. Sitten nappia vaan ja täällähän se seuraava vihollinen sitten onkin. Elikkä nyt ollaan tällä hetkellä täällä Mana Fortressin sisällä jo. Ja tota, kohdataan Gestar vielä viimeisen kerran Mech-raidauksen merkeissä. Ja tämäkään ei aivan hirveesti tuota... Ai! Nyt huomasin juuri, että... ja tähän tuli vooli. Vooli, elikkä häneen ei nyt voikaan käyttää sitten taikaa enää. Ja se nyt varsinaisesti on mikään hirveän suuri menetys, koska ei... mutta HP:tä on Mech Riderilla niin valtavia määriä, että siitä tarvitsisi huolestua. Tää vaan katsoa, että... kavereilla pysyy henkikulta ja yritetään noiden syöksyjen tieltä pysyä mahdollisimman paljon pois. Hieno asia, että itse asiassa Shadillähän on tämmönen juttu kuin Dispel Magic, niin saadaan toi otettua toi wooli pois ja kokeillaan, onko jäätaijasta nyt mitään kaikki Dispel Magic. Ei. Ei näköjään wooli vielä sillä lähtenyt. Can't undo wall, niin siinä näköjään lukikin. Sieltä tulee veikkannonia ja... ties mitä.
Ai ai, henki lähti. Ei auta kuin käyttää Cup of Wishesia. Josta saa hienosti täyden energiaa. Eikö se niin ollut? Kyllä vain. Veikkaisin, että tämä kannattaa jättää tämä sitten segmentti siihen, kun voitetaan tämä gestari tästä pois päiviltä, niin sitten... jää seuraavaan segmenttiin Purelandi ja sitten sitä seuraavaan segmenttiin koko loppupeli. Eli Mana Fortress. Pelaa taas kavereille ja... Ja... Ha! Kunnon tehot. Yeah! Mutta onpahan sitkeä sissi. Siihen on jo isketty vaikka kuinka monta. Kuinka monta jätti iskua ja nyt kokeillaan tämmöstä, että olisiko sillä vielä toi booli päällä. Olihan sillä. Saatiin analyysi Raksikista. Ja nyt kun tässä tuli puheeksi, niin miksi ihmeessä latailen tällä spriteilla, kun se on kuitenkin niinku fyysisesti kaikista heikoin ja niin kannattaisi ehkä kuitenkin itse käyttää tätä poikaa, niin saisi varmasti osumaan paremmin noin latinnittuun viholliseen. Toisaalta toi vippi on siitä hyvä, että se on kuitenkin kaikista ulottuvin ase. Näin. Miksi en aikaisemmin sitä keksi? No mutta ei kaikkea voi tajuta. Elikkä siinä räjähti Gesthar nyt sitten manan majoille ihan lopullisesti. Thanatosin zombina henkiin herättämänä taisteli hyvin vastaan, mutta menetti lopulta henkensä. Mana Fortress on aktivoitu ja tuosta Sunken kontinentista tulee jälleen kerran Sunken. Eli jäljelle jää vaan toi palatsin yläosa, muuten koko palatsi ja koko manne ruppoaa meren syvyyksiin samalla hetkellä kun Mana Fortress kohoaa taivaalle.
Kiljusen ja Jyrinän saattelemaan. Ja täällä sitten käydään vielä patsastelemassa ja päivittelemässä sitä, että Manaportressi on todellakin taivaalla ja manahirviö hyökkää sitten Manafortressia päin. Eli siis, toisin sanoen, miten olen tämän tarinan ymmärtänyt, niin. Aikoinaan oli valtavan kehittynyt sivilisaatio täällä Secret of Manan maailmassa. Ja ne sitten kulutti tätä maailman elämän energiaa eli manaa. Ja sitten luonto teki vastaiskun manahirviön muodossa. Ja hyökkäsi sitten Manafortressia vastaan. Ja niin siinä sitten kävi lopulta, että se tuhosi koko sen edellisen sivilisaatio. Ja nyt on sitten historia toistamassa itseään. Ja sitähän me emme halua. Ja senpä johdosta ostammekin tästä ensin muutaman suojuksen. Katsotaan sitten, mihin se riittää. Nekolla on tosiaan nämä suhteellisen tyyriät hinnat. Myydään pikkusen pois, niin saadaan vielä ehkä yksi käsisuojus sitten. Katsotaan. Suojusta peliin vaan. Joo, eli siis vaikka oli aivan järjettömästi tuo rahaa, niin ei näitä Nekon kiskurihinnoista, niin ei pysty maksamaan. Tommonen. Jää rahaa vähän sitten noitten miekkojen ja muittenkin parantamiseen. Elikkä nyt sitten mennään vatille, mennään nukkumaan, tallennetaan ja seuraavalla kerralla Pure Landissä Boss Rushi odottaa. Eli Pure Landissä, jossa pitää käydä mana puuta jututtamassa sieltä Manafortressi siittää. Hui! Elikkäs. Etsimme vatin käsiimme ja missä on edes lähipaikka, missä vatin vastaanotto on. No ainakin Matangossa on vastaanotto. Manapuuta käydään jututtamassa ja se avaa sitten Druadin Mana Magicin, jolla saadaan tarpeeksi tehoa mana miekkaan ja sen koommin sitten pystytään pistämään hanttiin sille manahirviölle, että se ei tuhoaisi tätä koko sivilisaatiota as we know it. Mutta tästäkin tuli melkoisen pitkä segmentti, en tiedä tarkkaan kuinka monta minuuttia, mutta joka tapauksessa se ei käsittänyt muuta kuin tuon Sunken Continentin palatsin
Mutta kyllähän siinäkin oli jo nähtävää ihan tarpeeksi. Ja tosiaan 2 segmenttiä tiedossa vielä Secret of Manaa, elikkä taitaa jäädä 14 osaan tämä peli, mutta kylläpä onkin kestänyt. Kiitos kaikille mielenkiinnosta, tämä oli Let's Play eli Pelataan ja minä olen FuoJN. Nähdään seuraavalla kerralla, näkemiin.